welcome to With Miska podcast. In this episode, our guest will be Miro Laiho, and this episode will be in Finnish. Eli tervetuloa tänne With Miska podcastiin. Tervetuloa. Eli mun nimi on Miska Kajanus ja täällä on vieraana Miro Laiho, niin kuin äsken sanoin, ihan englanniksikin. Tämä nauhoitettiin täällä Amerikassa, Los Angelesissa, tämä podcasti. Miro oli täällä pari viikkoa käymässä, ei pelkästään, tai siis ei oikeastaan yhtään nyt mun luona, mutta me jonkin verran vietettiin aikaa täällä yhdessä. Mirolla on siis mielenkiintoinen ura, ja te kuulette kohta siitä, koska nimittäin Miro on kasvanut aika sellaisessa niin kuin esiintyvässä ja taiteellisessa ja tämmöisessä perheessä, mutta hän on nyt perustanut, tai siis 5 vuotta hänellä on ollut jo oma tuotantoyhtiö. Jotenkin selkeästi tuntuu, että Mirolla mun mielestä sillä on aina ollut semmoinen aika niin kuin selkeä suunta, tai elämä on sille ollut jotenkin tosi niin kuin ammatillisesti aika niin kuin selkeät, ja se aika niin kuin hienolla tavalla tekee tätä oma hommaa. Ja sitten silloin toi Epic North tämmönen trailerimusa juttu, että ne tekee trailerimusa, mutta siitäkin puhutaan kohta. Ja se on ihan saavuttanut tämmöistä kansainvälistä menestystä, mikä on ihan älyttömän hienoa. Niin me tuossa podcastissa tosiaan vähän tutustutaan toisiimme ja jutellaan. Mulla on täällä, siis selkeästi on auttanut, kun mä otin siis uuden headshotin ja semmoisen esittelyvideon laitan tuonne parille nettisaitille, tai siis yhdelle nettisaitille, missä noita siis näitä rooleja saadaan, niin meikällä on nyt ollut siis tosi paljonko esiintymisiä. Tällä viikolla viikon sisään on siis ollut nyt 4. Ja mä yhden niistä sainkin, mä pääsen esittämään jonkin räppimusiikkivideon siis tämmöistä vartijaa. Ja ihan tämmöinen oikea palkallinen näyttelijän keikka, mikä on siis hauskaa. Mutta näköjään siis tommosilla ihan, että laittaa uutta esittelynauhaa ja sellaistakin, niilläkin on merkitystä, kun tuntuu, että täällä on niin paljon siitä niin kuin kiinni, että pääsee edes sinne koe-esiintymiseen, niin se on aika niin kuin vaikea. Mutta siis joo, siis mun mielestä me nyt viikonloppuna kuvataan se, ja minä esitän sitten vartijaa räppäreiden musiikkivideossa. Mä laitan siihen sitten linkin, kun se julkistetaan. Ja nyt on itse asiassa mulla aika siis tämmöinen reipas ja hyvä olo. Mä kävin tuossa äsken juoksemassa. Mä käyn tuossa Runyon Canyonin, niin siinä se on tuossa aika lähellä, niin siellä reippailemassa. Sitten mä kuuntelen kaikenlaisia haastatteluja ja podcasteja itse asiassa usein kuuntelen just siinä, kun katson sitten tämän Hollywoodin yli, kun niistä kukkuloilta näkee. Eli nyt on aika semmoinen niin kuin toiveikas fiilis. Siitä on pari tämmöistä tuotantokeikkaa, tai siis nyt on yhdet tyypit tulee Suomesta tekemään mainosta, niin siihen nyt tehdään castingia ja etsitään kuvauspaikkoja ja tällaisia. Niin, positiivinen arki, se on ihan niin kuin hyvä meininki. Kyllä mä eilen kävin stand-up open micissa. Se kyllä aivan tosi vaikeaa on siis tehdä täällä enkuks mun, mutta tässä sitä nyt niin kuin edetään. Ja joo, ei muuta. Siinä on Miro Laiho. Self-made man. Voisiko silleen sanoa? Kyllä. Eli kuuntele Miro Laiho. Yes. Niin, mitäs kuuluu? Mitäs tässä? Miro Laiho. Mitä kuuluu? Mukava nähdä taas vanhoja tuttuja täällä Losissa. Niin sä oot nyt ollut, kauas sä oot ollut täällä? 2 viikkoa ja lähden tuossa muutaman tunnin kuluttua takaisin. Ekaa kertaa olin 1,5 vuotta sitten 3 viikkoa käymässä. Mikä sulla on fiilis? Hyvä fiilis. Onhan täällä päin aina halunnut pyöriä sitä lapsena 5-vuotiaana sanoi vanhemmille, että musta tulee Hollywood-ohjaaja. Niin onhan tämä ainakin lähempänä totuutta, kun täällä vähän pyörii ja kattelee kuvioita. Niin mitä sä oot siis tällä reissulla täällä ollut tekemässä? Pääasiassa mä omistan siis videotuotantoyhtiön Time Films tuolla Suomen päässä ja meidän firmaan kuuluu tällainen musiikkibrändi kuin Epic North. Ja Epic North tekee trailerimusiikkia Hollywood-trailereihin muun muassa. Meidän isoimpia
juttu on ollut esimerkiksi Batman v Supermanin Super Bowl-traileri. Ja tota, täällä mä oon aina tapaamassa music supervisoreita, jotka vastaa musiikin ostosta trailereihin. Traileritalot tekee studiolle trailerin ja tilaa musiikin esimerkiksi meiltä. Oletko sä myymässä vai esittely? Mitä se niinku käytännössä on, kun sä meet tonne? Pimputtelet ovikelleen vai soitat? No tota, yleensä mä muutaman viikkoa ennen lähtöä losiin, niin tota, lähetän muutaman mailin ja siinä on yleensä, että hei, mä oon taas käymässä ja tota, voidaanko nähdä, mulla on uutta musiikkia ja totta kai siinä oli iso alkuduuni saada ensinnäkin tehtyä niin hyviä biisejä, että meidät vähän niin kuin tiedetään alalla, että meidän piti sitä soundia kehittää muutama vuosi ja tota, sen lisäksi sitten tavallaan nähdä se vaiva, että etsii ne oikeat yhteyshenkilöt eri firmoissa, eri traileritaloissa. Niitä on tosi vaikea löytää välillä niitä yhteystietoja. Yleensä niillä on nettisivuilla vaan se info@ tai joku tollainen contact e-maili. Niin aina kun on tullut joku vastaus, että hei, hyvän kuulosta kamaa, voitteko te lähettää lisää tai muuta, niin yleensä se tulee sitten yksittäiseltä henkilöltä, jolla on pikkuhiljaa tässä viimeisen parin vuoden aikana sitten taulukkoon on kertynyt tällaisia ihan oikeita nimiä, että tämän firman music supervisor tai ainakin yksi niistä on tämä ja tämä tyyppi. Ja sitten pikkuhiljaa on alkanut lähettää niille sitten niinku henkilökohtaisia maileja, että hei, nyt mä tuun losin oikeasti käymään, että olisi kerrankin kiva nähdä, että ollaan näitä maileja vaihdeltu ja näin edespäin. Ja tota, muutama vuosi sitten mä myös soittelin tänne päin, ihan ekat placementit saatiin silleen, että soittelin tänne joka tiistai, me kutsuttiin sitä Hollywood-tiistaiksi, että mä aina tiistai- ja keskiviikon välisenä yönä pari lonkeroa juoneena rohkaistuin soittamaan tänne losiin päin ja useinhan se meni niin, että tota, traileritalon music supervisorin sihteeri otti sen puhelun ja sanoi, että mitä asia koskee, voin välittää viestin ja soittaa takaisin. Tai sitten he yhdistivät puhelinvastaajaan, johon oli pakko jättää viesti sitten ja yrittää siellä jotain mumista, että we're from Finland, we do trailer music. Se oli tosi jännittävää aluksi. Mutta tavallaan siitä on tultu aika pitkä matka, kun nykyään tuolla heitetään yläfemmoja jo tuttujen music supervisorien kanssa välillä. Ja tota, mutta on se on vaatinut toi first steps tavallaan, että on päässyt tänne asti. Mikä se oli se ihan eka kerta, kun lähti tämmöinen isompi Amerikan juttu? Että totta kai joo, Suomessa teette musaa, mutta mikä oli se eka askel tässä jenkkiosastossa? Tarkoitatko se joku meidän eka placementti tai joku tollainen? Joo, kun mä kiinnostaa se hetki, että milloin se tapahtuu. Se yhteys. No tota, no mulla oli ainakin tällainen story, mitä mä usein kerroin, että mä olin juhannuksena viettämässä aikaa ystävien kanssa yhden tutun mökillä ja tota, siellä sitten kello taisi olla jotain 10 illalla, että siinä oli muutamat jo juotu ja musiikki soi ja mä olin kertonut heille meidän Epic North-toiminnasta, että tota, mitä me tehdään ja lähinnä ihmiset yleensä pyörittelee silmiä, kun tämä on niin jotenkin absurdia sanoa, että me myydään asioita Hollywood-trailereihin tai niin kuin musiikkia, että se on jotenkin niin korkealentoista. Mutta sitten sattumalta sattui just soimaan puhelin. Mä olin silleen hetkinen Los Angelesista soitetaan. Sitten oli silleen, no mene vastaamaan. Ja mä kävelen syrjemmäksi vähän kauemmaksi musiikista, ettei kuulu se musiikki. Kenttä on vähän huono, kun ollaan keskellä suomalaista suvimetsää. Tota, sitten vastaan siinä ja siellä on Disneyn musiikki clearaa ja sanoo, että me haluttaisiin käyttää yhtään biisiä tota, Big Hero 6in trailerissa ja tota, mitäs se maksaisi ja miten tämä onnistuisi, mikä on Suomi, miten onko teillä joku pankki, mikä teidän valuutta on, miten se niinku, sit tavallaan mun piti sellaisessa pienessä kivassa nousuissa, niin tota, piti tota, sitten vähän selittää, että miten asiat toimii ja miten me saadaan toi laskutus tehtyä ja tota, neuvoteltiin sitten vielä mailitse sen puhelun jälkeen hinnasta, että kun kyseessä oli Big Hero 6-elokuvan jälkikampanja, eli traileri oli jo julkaistu, ne sanovat näin, meillä ei ole hirveästi enää rahaa jäljellä, se on hyvä lause Disneyltä, mutta tota, niin siinä vaiheessa ne vähän sitten tinki ja tota, mä taas heitin vähän taas niinku enemmän puoleen väliin sitä hintaa ja sitten ne suostui siihen ja se oli niinku eka, minkä mä neuvottelin suoraan juhannusmetsästä. Valtsi, ja mitä tapahtui ennen kuin se päätyi se biisi juuri tämän henkilön sinne
tietokoneelle tai pöydälle. Joo, eli trailerin musiikissa on silleen mielenkiintoinen, että se menee 90% ajasta toisin päin kuin vaikka elokuvamusiikissa, missä säveltäjä saa kuvan ja aloittaa siihen säveltämiseen. Eli meidän säveltäjät ei yleensä saa mitään kuvaa. Me tehdään levyjä, eli me päätetään levyn genret. Onko se sitten uplifting, heroic, action, hybrid, sci-fi, dark, mitä tahansa se onkaan. Me valitaan niin kuin muutama tavallaan avainsana, josta me ruvetaan sitten ihan tyhjästä vähän tästä musaa. Eli meillä on 6 säveltäjää, jotka... Suomessa kaikki. Ne rupeaa sitten vääntämään sitä musiikkia periaatteessa ajatellen päässään modernin blockbuster-trailerin. Eli 2,5 minuuttia pitkä biisi, missä on 3 näytöstä. Lopussa niin kun hommat menee kliimaksiin ja sitten vielä logosoundi niin kun, loppuryminöiden jälkeen. Tavallaan se formaatti on aika tietynlainen, mitä trailerissa käytetään. Niin meidän säveltäjät niin kun tietää sen, ne tekee sellaista musaa tavallaan sen niin kun genreen niin kun rajojen sisällä. Mutta sitten taas hirveästi arvostetaan signature soundia, eli koittaa joka kerta kuitenkin löytää jonkun sellaisen soundillisen jutun, mikä erottaisi sen trailer-biisin vähän muista. Sitten kun albumi on valmis, me ollaan tilattu siihen kansitaide espanjalaiselta graafikolta ja niin edespäin, ja se on ihan niin kuin albumi, digitaalinen teos, niin me lähetetään se Hollywoodiin just kaikki näihin mun keräämään listaan. Music supervisoreita sanotaan niille just, että hei, ollaan tehty taas uusi levy ja tällaista musaa sopii tällaisiin elokuviin esimerkiksi, eli vaikka In the Style of Transformers tai mitä ikinä. Ja usein sieltä tulee sitten muutama maili per levy, että hei, me tarvittaisiin tämän biisin stemmat, jolloin meillä on kaikki biisien stemmat, eli eri instrumentit, esimerkiksi perkussiot, jouset, kuorot, meillä on erillisillä raidoilla, jolloin me pystytään linkkaamaan ne suoraan, ja ne pystyy tavallaan editoimaan sen lopullisen biisin ihan miten haluavat siihen omalle aikajanalle. Eli tietyllä tavalla traileri-leikkaajat on vähän niin kuin sen biisin jopa viimeisiä tuottajia, mikä on niin kuin mielenkiintoinen juttu tässä kanssa. Eli ne tavallaan, hyvä esimerkki tosta on se, että taisi olla Man of Steelin traileri, missä ei ollut siis meidän musaa, mutta siinä oli käytetty pelkkää pianoa alussa jonkun, olisiko ollut 45 sekuntia. Oikeasti se kuului täyteen orkesteribiisiin se kohta. Ne oli vaan laittanut kaikki muut raidat mutelle ja pitänyt pelkän pianon, niin sitten oli tullut hieno intro siihen. Eli tavallaan se säveltäjä olisi voinut edes kuvitella varmaan, että sitä käytetään noista biisiä, mutta se traileri leikkaa ja toimii vähän niin kuin sen biisin lopputuottajana. Hmm. Tämä itse asiassa toimii näin parhaiten. Kaikki muu pois ja piano jää. Ja sitten me lähetetään niitä stemmaraitoja niille ja joskus tärppää, joskus ei. Eli traileritkin on kilpailutettuja, eli studiot kilpailuttaa trailerit, eli eri traileritaloilla, jotka taas kilpailuttaa yleensä biisit eri trailerimusiikkitaloilla, mihin me kuulutaan. Joten todennäköisyys kuitenkin on aika pieni päästä sinne niin kuin loppuun asti, maaliin asti ja saada rahat tilille. Onko tuo miten kilpailtu ala? Suomessa on joitain yksittäisiä säveltäjiä, jotka tekee, on saanut niiden musaa erilaisten, esimerkiksi ulkomaisten brändien kautta, jotkut yrittää myydä myös itse. Mutta me ollaan niin kuin ainoa sellainen suomalainen brändi, joka koostuu monesta säveltäjästä, joka tekee nimenomaan pelkästään tätä, eli synkronoitavaksi tarkoitettua trailerimusiikkia. Mites maailmalla? Maailmalla löytyy vähän enemmän kilpailua. USA:ssa on paljon, Briteissä löytyy. Eli tavallaan niin kuin voisi sanoa, että meillä on varteenotettavia kilpailijoita, ehkä sellainen 20 eri firmaa. Että kyllä se on niin kuin aika kovaa se kilpailu sitten välillä kuitenkin. Mutta toisaalta taas yksi hyvä puoli siinä on se, että samassa trailerissa saatetaan käyttää monia biisejä, jolloin todennäköisyys, että meidänkin biisi osuu siihen, niin silleen nousee siinä, että tavallaan niin kuin ne ei halua mitään niin kuin yhtä brändiä per traileri, vaan meidän kilpailijoita saattaa olla, niiden musa saattaa olla samassa trailerissa kuin meidänkin musa. Okei. Niin ja sä sanoit, että periaatteessa kaikki musiikin tekijät on myös potentiaalisia kilpailijoita. Periaatteessa joo, mutta kuitenkin se tavallaan se alkuduuni, mitä me ollaan tässä tehty, just se, että me ollaan niin kuin metsästetty ne oikeat tyypit ja
tehty se soundi sellaiseksi kilpailukykyiseksi, niin se vie kyllä monta vuotta, että tavallaan suoraan väittäisin, että elokuvasäveltäjästä tai mainossäveltäjästä sä et voi suoraan siirtyä traileri-maailmaan. Sun pitää opetella eka se niin kuin säveltäjänä, sun pitää opetella se soundi tai tuottajana. Mitä siinä ton, kun sä puhuit siitä rakenteesta, niin mitä trailerimusassa pitäisi siis olla? No, taikuri ei paljasta kaikkia salaisuuksia, mutta siis trailerimusiikkihan vastaa tosi paljon niin kuin modernia popmusiikkia tietyllä tavalla. Et jos elokuvamusiikki on, sanotaan, proge-rockia, niin trailerimusiikki on todella tuotettua, täyteen ahdettua popmusiikkia, eli niin kuin todella paljon elementtejä, mutta silleen kuitenkin, että ne ei niin kuin sotke toisiaan, vaan kaikki kuulostaa tosi puhtailta ja cleanilta soundeilta, mutta kuitenkin sille, että siellä on sitä kamaa tosi paljon, ja sitä voi niin kuin erotella tosi hyvin, eli miksauksen ja tuotannon rooli ja masteroinnin rooli korostuu tosi paljon trailerin musassa. Se biisi saattaa kuulostaa ihan erilaiselta, jos se ei ole miksattu ja masteroitu oikein. Ja eikö se aika mahtipontista usein? On joo, ja tavallaan trailerin musallakin on erilaisia niin kuin trendejä, eli muutama vuosi sitten, kun me aloitettiin, niin ne kilpailijat, ketä me tiedettiin silloin, oli vuosi 2013, ne kilpailijat, ketä me tiedettiin, niin teki todella tällaista niin kuin elokuvamusiikkimaista trailerimusiikkia, eli no, se oli lähinnä niin kuin, en sitten tiennyt, että oliko nämä kyseiset julkaisut niin sellaisia, jotka oli nimenomaan tehty kuluttajamyyntiin, koska meidänkin siis levyt menee aina 9 kuukauden jälkeen, kun on ollut täällä Hollywoodissa, niin me laitetaan ne myyntiin iTunesiin ja sitten me laitetaan Spotifyhin kuunneltavaksi ja niin edespäin. Kuunnellaanko niitä? Kuunnellaan, joo. Mä palataan siihen vaikka kohta, ennen kuin mä menetän tämän ajatuskaaren, niin tavallaan silloin se musiikki oli tosi elokuvamusiikkimaista ja meidänkin ekat levyt oli silloin enemmänkin niin kuin tällaista instrumentaalista, eeppistä, niin kuin fantasia, niin kuin Lord of the Rings-tyyppistä niin kuin musiikkia kuin trailerimusiikkia. Sitten kun me vasta opittiin, että mikä sen niin kuin trailerin pointti on, modernit trailerit on tosi niin kuin rytmillisiä, todella niin kuin, leikkaille on tärkeää just ne fillit ja riserit ja dropit, mitä siinä on. Tavallaan se kaikki muu on vaan niin kuin sellaista siistiä lisää, mutta periaatteessa kaikista toimivimmat traileribiisit aika usein saattaa olla hyvin melodiattomia. Et niissä on vaan jotain siistejä soundeja, siistejä rytmejä ja yleensä muutama kliseinen sointukulku, mitä niissä on, sellaista, jotka menee yleensä ylöspäin tai tietyt mollivoittoiset tai riippuen genrestä duurivoittoisetkin niin sointukulut. Ja siinä just se muutama vuosi on tavallaan mennyt, että niin kuin sekä soundillisesti että myös tyylillisesti meidän säveltäjät on oppinut sen oikein niin kuin stylin tehdä sitä trailerimusaa. Niitä kuunnellaan Spotifyssa? Joo, on meillä joitain satoja tuhansia kuuntelukertoja joillain biiseillä ja sitten kymmeniä tuhansia joillain. Ja niin kuin iTunesista ja Amazonista esimerkiksi Apple Musicista ostetaan meidän musaa ja kuunnellaan meidän musaa. Ihan ympäri maailmaa. Et meillä on niinku Saksassa tosi iso fanikunta, Briteissä, Ranska, Espanja, teidän USA. Teidän brändillä, Epic Northilla. Joo. Eli me ollaan vähän niin kuin bändi myös, että tavallaan bändi, joka tekee eeppistä musiikkia kuluttajille. Se on meidän yksi puoli. Sillä me tehdään osa liikevaihdosta ja ei siinä. Mites tämä kysymys? Tuleeko sieltä Spotifysta rahaa? No Spotifyssa on aika pienet, ne niin kuin siitä on paljon ollut puhettakin, että niin kuin kyllä me mieluummin preferoidaan sitä, että ihmiset ostaa meidän albumeet vaikka iTunesista, mutta kyllähän sieltä Spotifystakin aina tulee, jos niin kuin etenkin kun alkaa olemaan satoja tuhansia kuuntelukertoja ja miljoonia kuuntelukertoja, niin kyllä sieltä jotain tulee. Onko Spotify ihan ok? Se on ihan ok ja se on myös hyvä platformi silleen, että jengi, että se pienentää kynnystä ihmisille käydä kuuntelemassa meidän musaa ja sitten true fans, niin saattaa sitten sen jälkeen mennä ja ostaa sen iTunesista, että ne haluaa sen jotenkin itselleen. Miten julkaisitteko sitten YouTubessa? Onko se musiikin tekijän kannalta? Meillä on myös YouTube, josta me kerätään myös rahat sitten samalla tavalla. Lisäksi YouTubessa on vahvasti se trendi, mihin tavallaan, niin kuin tavallaan me ei puututa siihen kautta, me saadaan kyllä heidänkin rahansa on se, että, tai niin kuin heidän viewseistä on se, että monet muut kanavat uploadaa meidän biisejä niiden kanaville. Ja itse asiassa YouTubessa usein,
usein niin kuin saattaa olla joku toinen kanava, vaikka joku Trailer Music World tai Weekly tai mitä näitä kaikki on, sellaisia Epic Music-nimisiä channeleita. Ja tota, siellä sitten saattaa tulla niin kuin ihan satoja tuhansia miljooniakin katselukertoja jollekin videolle, joka on siis meidän biisi, jonka ne on vaan upannut omalle kanavalle. Mutta sitten meillä on nämä automaattiset järjestelmät, jotka kerää sitten kaikkialta muualtakin sitä. Vaikka mä laittaisin sen YouTubeen teidän biisin, niin sen, ai tuo on hyvä, mä en tiedä, että niillä on tollainen. Joo, sen pystyy siirtämään silleen, että me saadaan kuitenkin rahat niistä katselukerroista. Kun ne koneet tunnistaa sen. Niin. Aika hyvä syystä. Ja myös samoin, jos haluaa vapauttaa ne siitä, niin sitten voi niin kuin, tota, sanoa, että tällä on erityisoikeus, että tästä ei kerätä mitään rahoja, jos niin haluaa tehdä. Jos haluaa tehdä hyvän tekeväisyyttä. Teettekö te sitä? Kyllä me tehdään siis joitain hyvän tekeväisyyskampanjoita muutenkin. Siis, me tehdään sellaisia epic, me ollaan osana sellaisia epic music bundleja, jotka on niin kuin, meidän ja meidän kilpailijoiden trailerimusiikkia kautta eeppistä musiikkia, mikä se virallinen genre nyt onkaan, ja tota, siitä niin kun suuri osa rahoista menee hyvän tekeväisyyteen. Me ollaan muutama sellainen kampanja tehty. Mistä tämä alun perin lähti tämä trailerimusiikki-idea? No mä en voi tästä ottaa kunniaa, että tota, mä puuhailin omien tota, mainos- ja musiikkivideotuotantojen kanssa niin kuin ohjaajana ja tuolla Time Filmsissä, missä mä oon niin kuin toimari ja perustaja, ja tota, mun kollegat Niko ja Pauli, Niko on niin kuin, myös tuottajana Time Filmsissa, niin kuin videotuottajana ja tota, ohjaajana ja vastaa Epic Northista niin kuin koordinoinnista ja tällaista tuotannon niin kuin etenemisestä. Ja tota, Pauli sitten, joka on meidän pääsäveltäjä ja meidän pää niin kuin music supervisor, joka vastaa meidän soundin laadusta, niin ne oli jutellut yhdelle meidän säveltäjistä, Peterille, joka tota, on ainoa, joka asuu vähän kauempana, se asuu Ikaalisissa. Ja, tota, ne oli niin kuin netin välityksellä jutellut, ei ollut ikinä tavannut sitä Peteriä. Mä en tiedä, että mistä ne oli kuullut tästä, mutta ne oli kuullut, että on tällainen asia kuin trailerimusiikki. Totta kai kaikki meistä oli niin kuin elokuvamusiikin faneja, ja mullakin on säveltäjä taustaa, mä oon säveltänyt musiikkiaikoina, opiskeluaikoina paljon lyhytelokuvia ja muuta. Et, niin kuin elokuvamusiikki on ollut lähellä sydäntä, mutta tämä trailerimusiikki oli täysin uusi juttu, ja jostain oli kuullut sen, oli vähän perehtynyt siihen ja googlaillut ja katsellut Facebook-sivuja ja kuunnellut musaa, ja oli silleen, että niin kuin, pitäisikö meidänkin tehdä tätä. Ja tota, tosiaan Pauli ja Peter sen niin kuin eka keksi, ja ne pitchasivat sen Nikolle, joka on tosiaan osakkaana Time Filmsissä, ja sen Niko pitchasivat sen mulle, että pitäisikö jotenkin ruveta niin kuin pyörittämään tällaista juttua, että ja tosiaan vielä tähänkin päivään mennessä Epic North ei ole oma yrityksensä, vaan se on Time Filmsin alla oleva vähän niin kuin tuote tai brändi. Ja joku päivä, kun tuloista tulee tarpeeksi säännölliset, niin tehdään siitä myös oma firmansa. Mutta mun mielestä se idea kuulosti hyvältä, ja tota, niin kuin elokuvamusiikin ystävänä, niin olin silleen, että totta kai olisi siisti niin kuin noin tuollaisessa niche-asiassa tulla niin kuin maailman parhaaksi. Se on meidän tavoite. Milloin tämä oli? 2013. Joo. No ei sitten monta vuotta ole. Sitten rupesitte tekemään julkaisemaan. Ja joo, sitten meni pari vuotta ennen kuin me saatiin ekat placementit. Mutta käyttääkö ne paljon oikeita soittimia? Me ei käytetä paljon oikeita soittimia. Yksi just haaste on ollut se, että kaikkien sample-kirjastot, niin kuin virtuaaliset instrumentit, on niin hyviä, että ne on varteenottavia kilpailijoita ja ne on tuotannollisesti kilpailukykyisiä. Me käytetään live-vokalisteja silloin tällöin, ja tota, esimerkiksi niin kuin trailerin musassa tolla, toimii aina, jos joku naisääni sanoo uuta tai aata haamumaisesti siellä taustalla. Sanoja ei välttämättä juurikaan käytetä trailerin musiikissa, ellei kyse ole tota, jostain poppibiisistä, jonka kaikki tuntee, tai jostain vanhasta Queenin biisistä ja muusta. Mutta muuten niin käytetään jotain vokaaleja. Ja sitten joissain biiseissä on käytetty, niin kuin säveltäjät on soittaneet kitaraa, ja yhdessä biisissä fiittasi Matias Kupiainen kitarasoolossa ja tota, tällaista. Mutta suurin osa näistä orkesteri-instrumenteista, niin tota, säveltäjät joko soittaa omalla kiipparillaan, tai sitten, kuten Pauli tekee, Paulilla on nopeampi hiirikäsi kuin mitä hän soittaa kiipparilla, eli hän on ihan helvetin nopea heittää niitä tota, nuotteja vaan niin kuin hiirellä siihen timelineille. Mä en ole ikinä nähnyt yhtä nopeat hiirikättä. Se on kunnon hiirisäveltämisen Tex Willer. Joo, mutta kuitenkin, että se voi tehdä niin kuin kotona koneella studiossa. Että joo.
nämä säveltäjät tekee kotistudioissa tai sitten työpaikkojensa studioissa. Kaikki on jollain tavalla niin kuin mainos tai elokuvaa, musiikki, taustaisia säveltäjiä. Jos pienet indie-leffat tai jotkut haluaa, niin onko teilläkin sellaiset hinnat, että niihin on muillekin kuin Hollywood-taloilla varaa? Kyllähän niin kuin aina, jos säveltäjillä on vaan aikaa, niin totta kai, etenkin jos me ollaan tehty se musiikki jo, vähän niin kuin me trailerimusiikki yleensä tehdään albumeiksi, niin jos sitä halutaan niin kuin lisensoida, niin totta kai ne hinnat tippuu, jos kyseessä on indie-tuotanto, eli se skaalautuu sen mukaan. Tuolla on Suomeenkin myyty meidän musaa joihinkin tuotantoihin. Ja niitä voi käydä kuuntelemaan siis missä taas Epic North nimellä. Kyllä, että epicnorthmusic.com, Spotifysta, Epic North, YouTubesta, Facebookista, Twitteristä, joka puolet löytyy. Mutta sähän teet kaikenlaista muutakin, niin jos käydään vähän tätä sun taivalta läpi, niin mistä sä oot kotoa, tai Helsingistä sä oot kotoa? Helsingistä, joo. Ja mitä sitten, sä menit jonnekin kouluun, missä päin sä olit? Mä kävin elokuvakoulun TAMKissa Tampereella. Miten niin kuin nuorempana, milloin sulla lähti nämä kulttuuriosastot? Kulttuuriosastot? no mä oon ihan luovasta perheestä, faijaan näyttelijä. Ja isovelipuoli on musiikin tuottaja, säveltäjä. Eli mä oon elänyt aina sellaisessa ihan taiteellisessa ympäristössä. Tosiaan niin kuin sanoin, niin 5-vuotiaana ilmoitin vanhemmille, että musta tulee Hollywood-ohjaaja. Ja 7-vuotiaana sitten suurin piirtein aloin hyräilemään elokuvien tunnusmusiikkia. Jurassic Parkit ja Star Warsit ja Indiana Jonesit meni hyräilemään silloin, kun meni kouluun. Eli kyllä niin kuin aika pienestä pitää on niin kuin molemmat, sekä tämä niin kuin ohjaaminen että nämä musakuviot ollut niin kuin aika vahvasti läsnä. Mitäs ne vanhemmat sanoo tästä sun unelmasta? Ne on ollut tosi kannustavia aina. Ne on ollut vaan silleen, että niin kuin go for it. Se on varmaan yksi avaintekijä, että sellaisessa pienessä psykoosissa etenee näissä hommissa, koska jos itse vähänkään lakkaa uskomassa niihin, niin sitten niin kuin kaikki chanssit tippuu. Että kyllä se vaan niin kuin pitää jaksaa painaa. Niin, että siellä tulee ihan kannustus. Joo, ehdottomasti. Sieltä on aina tullut. Mä rupesin 13-vuotiaan säveltämään musiikkia. Sitä ennen mä olin tehnyt just tämän mun kaverin Paulin kanssa, joka meilläkin on säveltäjänä ja tuottajana, musiikin tuottajana. Sen kanssa tehtiin leffoja pienenä, kuvattiin VHS-kameralle. Kaiken maailman juttuja räjäyteltiin, niin kuin näissä kaikissa dokumenteissakin yleensä, mikä elokuvan tekijöistä on, niin hyvin samannäköistä kuvaa, että laitettiin lavasteita jostain kotikasveista ja jotain valot pois, että taskulampuilla tehtiin jotain räjähdysefektejä ja muita, että se oli ihan niin kuin meidän arkea. Ja eli action-osasto vai? Joo, aika lailla action-osastoa, ja sitten sen lisäksi me tehtiin Paulin kanssa roolipelejä, eli tällaisia ihan paperiroolipelejä. Me luotiin tällaisia skifi-maailmoja ja fantasiamaailmoja, usein tulevaisuuteen sijoittuvia tarinoita, niin kuin monta sataa sivuisia vihkoja, missä heitellään noppaa, josta taistellaan ja mennään eri kaupunkeihin. Ja twistinä tässä oli se, että samoihin aikoihin me ruvettiin säveltämään musiikkia, eli me tehtiin musat meidän peleihin. Eli me tehtiin tavallaan, me aloitettiin pelimusiikilla tietyllä tavalla, jos miettii. Meidän niin kuin inspiraatio oli muun muassa Final Fantasy-pelisarjan musiikit, ja jokaisella hahmolla ja kylällä ja erilaisella taistelulla ja juonen käänteellä oli omat biisit, joita me oltiin sävelletty, niin kun se tuli siinä lattialla roolipeliä pelatessa, niin sitten aina nopeasti tietokoneelle klikkaamaan biisi päälle, kun se käynnistyi. Ja te istutte kahdesta? Kyllä, joo. Me tehtiin kahdestaan niin kuin toisillemme tavallaan yksi pelaaja ja yksi pelin vetäjä. Vuoroteltiin aina, että kumman peliä pelataan. Ja mä mietin, että miksi te ette kuttunut muita pelaajia? En mä tiedä, me oltiin aika niin kuin paitaa peppuja. Me oltiin, en mä tiedä, jotenkin omissa maailmoissamme sille, että meillä jotenkin synkkäs niin hyvin, että emme niin kuin tarvittu muita pelaajia. Se oli paljon siistimpää pelata silleen niin kuin yksin. Se oli vähän kuin, että sä olisit pelannut yksin videopeliä, mutta vaan, että se tietokone on se pelin vetäjä, että se vaan niin kuin kertoo sulle, mitä tapahtuu ja niin kuin hostaa sitä peliä. Mutta siihen ei tarvittu, niinku, se ei ollut meille sellainen sosiaalinen juttu, että olisipa kiva pelaa porukalla, niinku vaikka lautapelit on. Vaan tuo oli enemmänkin sellainen, niinku, että mitä sä oot keksinyt seuraavaksi, mitä sä oot käsikirjoittanut tähän. Me oltiin tarinan kertojia ja se oli sellainen hetki, milloin pääsee niinku, pelaamaan sitä toisen kehittämää peliä. Ja sähän saat palautteen vaan siltä yhdeltä henkilöltä. Kyllä, mulla tälläkin hetkellä tuolla pöytälaatikossa 4 massiivista tarinaa, varmaan 100 sivua kaikki vihkoja, missä hahmoilla on omat nimet ja niin kuin kymmeniä erilaisia
hirviöitä ja vihollisia ja aseita on satoja erilaisia kehitettyjä. Periaatteessa mä voisin myydä noin jonnekin pelifirmalle ja ne voisi suoraan tehdä niistä pelejä. Kai nämä joskus siis avataan. Luuletko, että palaat niihin? Kyllähän niistä nyt jotain pitää kehittää. Mä jopa kirjoitin teininä tuosta mun viimeisimmästä pelistä. Aloitin kirjoittaa siis romaania, ja sitäkin on kirjoitettu jo joku 115 A4:sta, mutta sekin jäi kesken silloin. Mutta nämä kaikki tällaisia, niin sitä, mä oon ollut aina tarinan kertoja, ja hirveä tarve ollut kertoa tarinoita, että sieltä niin teiniaikoina oli niin noin hommat. Niin ne genre-asiat, mitä genrejä, millaisia ne maailmat oli? No oli skifi ja fantasia. Skifi oli mun pelit lähinnä, fantasia taisi olla, tai vähän niin kuin ehkä steampunk, fantasia, skifi oli ne Paulin pelit. Mun oli ihan puhdasta skifiä, siis sellaista ihan tulevaisuuteen sijoittuvaa avaruusaluksia, planeettoja. Eli siis kaikki nämä oli tulevaisuuteen sijoittuvia molemmille? Joo. Mulla oli 4 peliä, mitkä kaikki sijoittu samaan universumiin. The World of Sorrow trilogia ja Eternal Travel, joka oli tää uusin, joka ei ikinä valmistunut, mutta siihen voidaan palata myöhemmin, että paljon siitä on otettu elementtejä esimerkiksi yhteen skifi-tv-sarja-idea, mikä mulla on tällä hetkellä. Niin, siis näetkö sä, että tässä voisi olla tämmöinen valmis maailma jollekin isolle elokuva-franchise omalle? Joo, ehdottomasti. Ja mulla on tällä hetkellä, tai siis on ollut jo viimeiset 10 vuotta tuolta opiskeluajoista tällainen skifi-tv-sarja-idea, ja sitä aina välillä viedään eteenpäin, miten pystytään. Ja se on ottanut paljon elementtejä siitä pelistä, mitä silloin pelattiin. Mikä sen tilanne nyt on tämän sarjan? Joo, kyseessä on siis Initium-niminen sarja se on sen verran iso tuotanto, että siihen ei niin kuin Suomen rahat riitä, niin mä oon sen takia aina kun mä oon ulkomailla, olisi se sitten Cannesissa tai täällä tai jossain muualla, niin yritän vähän niin kuin verkostoitua ja etsin kirjaimellisesti niin kuin tuottajia, jotka pystyisi hankkimaan sille rahoitusta, että voisi tehdä esimerkiksi pilotin. Ja samaan aikaan yritän miettiä, että miten mä tekisin jonkun hyvän käyntikortin, jonkun lyhyt elokuvan esimerkiksi, jonka katsomalla voi saada sen tavallaan fiiliksen siitä, että minkälaisia juttuja mä pystyn tekemään. Ihan eka olisi tarkoitus tehdä lyhyt elokuva, joka toimii sellaisena tyyli- ja näyttelijän ohjausdemona sitten siihen varsinaisen sarjan rahoitukseen. Minkälaista meininkiä siinä on? Sä sanoit nyt vain, että skifiä. Voitko kertoa tarkemmin? No sellaista niin kuin tumman puhuvaa, todella hahmovetosta, draama-skifiä, tällaista niin kuin fiksua skifiä. Kontrastina en halua dissata ystäviäni Iron Skylla, mutta hyvin erityyppistä kuin esimerkiksi Iron Sky, joka tekee tällaista hyvin humoristista crazy komedia skifiä. Niin taas, ja te olette tehneet heille musaakin? Me ollaan tehty heille traileri, uusin teaser-traileri, ja siinä käytettiin Epignothin musaa myös, mutta me leikattiin se. Ja mä yritin pehmentää tätä, että olette kuitenkin kavereita, koska käsittääkseni te olette. Mutta joo, siis tavallaan hyvin vastakohtaista skifiä, mitä he tekevät, eli tällaista niin kuin, en nyt sanoisi, että siinä ei mitään humoristista, mutta niin kuin tumman puhuvaa, sanotaan Christopher Nolan tyyppistä, Interstellar, tai sitten vastaavallaisesti tämä uusi elokuva Arrival, Villeneuvin elokuva, tai sitten sarjareferenssinä niin Westworld, eli tuollaista aika synkkää, jotenkin niin kuin tavallaan realismiin ja oikeisiin teorioihin perustuvaa skifiä. Sellaista, mitä niin kuin, sellaista dystooppista skifiä, mitä oikeasti saattaisi, minkälainen tulevaisuus saattaisi olla. Siinä maailmassa ei ole esimerkiksi mitään alieneitä tai vastaavaa, mutta siinä on esimerkiksi ihmisen kaltaisia androidia, eli koneita, mitä ihmiset on rakentanut, jotka käyttäytyy niin kuin ihmiset. Sen mä vielä pystyn kuvittelemaan, että sellaisia oikeasti tulee olemaan tulevaisuudessa. Minkä maalaisia ne hahmot on? Siinä on kansainvälinen crew, eli siinä on mä oon yrittänyt pitää kiinni siitä, että naispäähenkilö Sara olisi suomalainen, mutta katsotaan nyt, se riippuu ihan rahoittajasta, että jos jenkit rahoittaa sen, niin ne on kaikki jenkkeistä luultavasti. Niin. Niinhän se vaan menee. Mutta mä oon yrittänyt pitää sen kansainvälisenä. Mulla on siis innoittajana myös tässä sarjassa Lost, joka on mun yksi lempisarjoja kautta aikojen mysteeri, skifi, draamasarja, joka sijoittuu tällaiselle yliluonnolliselle saarelle, niin samalla tavalla tässä sarjassa sitten avaruudesta herää joukko ihmisiä, jotka ei muista, miten on päätynyt sinne, ja flashbackeilla sitten nähdään, ketä ne oli menneisyydessä ja miksi ne tuli sinne alukselle. Sen tyyppistä Lost on siinä ollut isona innoittajana tyylisesti myös. Eli suuri suomalainen skifi-sarja, yhteistyökumppaneita, tuottajia etsitään. Joo, ja niin kuin kansainvälinen. Suomalainen, mä oon suomalainen joo, mutta yritetään tehdä tästä kansainvälinen tuotanto ja
Ja tosiaan niin kuin Lostissakin oli niin kansainvälinen miehistö tavallaan tai päähenkilö niin kuin ryhmä, suurin piirtein 10 päähenkilöä, joten kaikkien tarinat avautuu pikkuhiljaa ja eri maista kotosi olevat hahmot. Sä kerroit, mitä sä toivot, mutta mitä sä luulet, että nyt seuraavan parin vuoden aikana, miten tää etenee? Mitä sä luulet? Sulla on lyhärin käsis jossain pisteessä nyt. Joo, että sitä lyhäriä pitäisi, niin kuin se pitäisi saada vaan jotenkin tehtyä, että siihen pitäisi saada eka jonkinnäköinen rahoitus, että sen lyhärin saisi tehtyä, tai sitten joku ihan helvetin hyvä chaga ja joukko ihmisiä, jotka kaikki haluaa tehdä jostain syystä ilmaiseksi, mutta jotenkin vähän alkaa ahdistaa ne ajat, kun ne on niin tuttuja tuolta opiskeluajolta, että joutuu monien vuosien ajan anoa kaikki tekemään kaiken ilmaiseksi. Paljon rahaa siis suunnilleen. Ai toi vaatisi. Niin, se lyhäri. Kyllä se nyt 10 000, ellei 100 vaari suurin piirtein, että siitä saa niinku oikeasti hyvän näköisen, siihen saa hyvät tehosteet ja näin. Mutta se, että miten lyhärin saa rahoituksen, se on toinen juttu. Totta kai voi yrittää sitten just Suomen elokuvasäätiön ja muita näitä, mutta sitten sekin on vähän arpa peliä. Niin. Tuleeko sieltä oikeat lottonumerot? Ja sitten kun se lyhäri on tehty, niin sitten olisi tarkoitus kiertää just näitä, mitä mä kierrän, eli Cannesia ja American Film Markettia täällä Losissa. Katsoa, jos löytyisi sitten tuottajia, jotka innostuu lähteä sitten viemään sitä vähintään pilotin tasolla eteenpäin sitä sarjaa. Mitä noin on sanonut, ketä olet tavannut? Ketä sä tarkoitat, ketä on tavannut? Tai ehkä mä kysyt, oletko tavannut ketään tuottajia, kelle olet esitellyt tätä ideaa? No en mä kyllä hirveästi ole, kun en mä tiedä ketään tuottajia. Niin. Että niinku ehdotuksia otetaan vasta. Kyllä mä oon tavannut Suomessa joitain tuottajia, yleinen sanoma on ollut se, että tuo on vähän liian suuritöinen lähteä viemään eteenpäin. Eli tavallaan nyt etsitään niin kuin kunnianhimoista tuottajaa. Itsekin olen tuottaja, mutta mä haluaisin tässä projektissa keskittyä enemmän siihen ohjaamiseen ja käsikirjoittamiseen. Tai vähintään mä haluaisin ohjata pilotin, mutta siis toimi sellaisena niin kuin pääkäsikirjoittajana kautta sen tarinan niin kuin kasaavana henkilönä. Itse on niinku tuottajana parhaimmillaan niin ehkä just operatiivisessa toiminnassa, että toi niinku isojen rahasummien hankkiminen on mulle vielä tässä mun nuoressa 31 vuoden iässä vielä vähän mysteeri. Mm. Ja tässä on kaikuja niistä roolipeleistä. Joo. Mitäs sitten, te pelaatte niitä pelejä, te olette, mikä se, mitä sanoit? Me ollaan silleen niinku 13-17-vuotiaita, kun me pelataan näitä. Niin. Miten sitten tämä kulttuuriosasto etenee? Tai ihan... No siis 17-vuotiaana me aletaan dokaa, niin sitten loppuu nämä, kun ei me oltu siis oltu yhtään sosiaalisia ennen sitä. Mm. Silloin alkoi tämä sosiaalinen elämä ja naiset ja muut niin kuin tuli kuvioihin vasta sitten niin kuin myöhemmin, about täysikäisenä. Mä oon siis käynyt Helsingin ranskalais-suomalaisen kouluun ja mä menin, siellä on myös lukio, niin menin siihen ranskalais-suomalaiseen lukioon ja siellä jotenkin niin kuin tuntui, että musiikki oli niin kuin yksi ainoista niin kuin melkein mielekkäistä kielet, niin kuin mielekkäistä jutuista opiskella. Että tavallaan mä en kokenut olevani ehkä ihan täysin niin kuin oman kaltaisten tyyppien joukossa siellä. Että vaikka siellä oli paljon niin kuin luovia ihmisiä, niin siellä ei ollut niin kuin tarinankerta, siellä ei ollut elokuvan tekijöitä muita kuin minä. Miksi sä päädyit siihen kouluun? No mun mutsi on käynyt sen ja Eno on käynyt sen ja sitten mut ja pikkubroidi ja pikkusyster pisti sen. Ja siitä on ollut tosi hyvä hyöty siinä, että mä saan tosi hyvin puhua ranskaa ja espanjankin kirjoitin ja näin. Että se oli hyvä kielikoulu ja näin. Mutta tietyllä tavalla se on harmi, että siellä ei esimerkiksi ollut jotain elokuvakurssia tai jotain, missä olisi voinut toteuttaa itseänsä vähän enemmän. Niin. Oliko sitä mihin asti se koulu? Yläasteelle vai? Lukion kävin siis myös siellä. Niin ihan... Joo, eli mä kävin myös leikkikoulun ja esikoulun siellä. Eli mä olin 5-vuotiaasta, mihin se nyt on 19-vuotiaaksi asti siellä samassa koulussa. Oliko siellä, varmaan jotkut ihmiset tuli aika läheisiksi, tuliko? Kyllä siellä niin kuin muutama läheinen frendi jäi, mutta samalla just liittyen tähän tarinaan, että mä en kokenut olevan ihan saman niin kuin porukan, saman heimon henkeläisten niin kuin seurassa, niin tietyllä tavalla niin kuin siellä vaihtui myös välillä kaverit ja niin kuin vierastin pikkasen. Niin, siis suuri osa siellä olevista ihmisistä on esimerkiksi asianajajia, lääkäreitä, erilaisia
bisnestyyppejä ja muita, ja silloin ei jotenkin kokenut ihan niin kuin, en mä sitä silloin vielä niin kuin noin hahmottanut, mutta jotenkin silleen, että jos mä olisin ollut silleen leffahörhöjen kanssa, niin kuin sekopäisten taiteilijoiden kanssa samassa porukassa, niin olisi ollut niin kuin paljon vapauttavampi ilmapiiri. Ja nyt oli pikkasen pönötys ja vähän sellainen jotenkin. 15 vuotta? Joo. Kyllähän se muokkaa tosi paljon. Kyllä se muokkaa, mutta kyllä mä samaan aikaan koitin pitää siitä kiinni, että mä itse tein niin kuin luovia juttuja, että mä tein koko ajan musaa ja vaikka mun ekat biisit oli aika paskoja ja niin kun mä soitin niitä luokalle, niin jengi lähinnä nauro vähän traumoisi niistä ajoista, niin kyllä mä silti jaksoin kehittää sitä soundia ja niin kuin kehittää noita juttuja eteenpäin. Esitit musaa vai teit tallenteita? Joo, soitin siis tallenteelta, mihin mä olin tehnyt musiikkia. Joo, laulua? Ei, siis ihan instrumentaalista. Mikä se oli se tyylilaji silloin? Jaa, pelimusiikki ehkä. Niin, että siis tavallaan ihan... Mä soitin niitä mun omien roolipelien soundtrackkeja vähän niin kuin. Niin, että siitä on selkeä yhteys tähän, mitä teet nytkin. Joo, kyllä. Sitten me innostuttiin elokuvamusiikista jossain vaiheessa, ruvettiin säveltään sitä Paulin kanssa, vaikka ei mitään elokuvia vielä ollut. Mä palaan vielä, mutta eikö nämä sun entiset luokkakaverit, nehän on just niitä tyyppejä, joilta voi sitä rahaa pyytää. Just näin. Jos te kuulette tämän, niin ostakaa meiltä. Ei, mutta miksei? Ja siis niin kuin... Niin, tosiaan niin kuin tavallaan sieltä ammattikorkeakoulusta on sitten jäänyt enemmän näitä, tai niin kuin todella paljon frendejä, jotka niin, on myös alla. Niin. No mennään siihen, mutta elikkä sä rupesit sitten Paulin kanssa tekee leffa musaa. Joo, eli tavallaan me innostuttiin, kun me oltiin aina, hänkin tiesi John Williamsin lapsuudesta, joka on tehnyt Star Wars, Jurassic Park, kaikki Steven Spielbergin leffat, niin kuin musat, ja hänen sekä Hans Zimmerin innoittamana ruvettiin harjoittelemaan myös tällaista niin kuin sinemaattisen musiikin säveltämistä ja myös verkostoitumaan niin kuin netissä. Silloin ei ollut Facebookia, joten mä en muista, mitä helvetin kautta silloin verkostoiduttiin. Ehkä Messengerin? No joo, me jostain kuitenkin saatiin, ehkä vaan, että joku lähti e-mailiin, koska meillä oli jotkut yhteistiedot jossain foorumeilla, jotain tollaisia, joo. Mä en muista, miten netti toimi silloin. Vuosituhannen vaihteessa. Niin, siis hetkinen, joo, mä oon syntynyt 86, eli niin kuin varmaan 2000-luvun alussa, 2003, jotain tuollaista noin. Mm. Niin me päästiin pian kuitenkin jollain keinolla, joku löysi meidät. Mä pääsin tekemään muutamaan yhden kanadalaisen nuoren tyypin lyhyt elokuvaan, pääsin säveltäjäksi. Pauli taas pääsi yhden australialaisen tuotantoyhtiön elokuviin säveltäjäksi. Me tehtiin tällaisia kansainvälisiä keikkoja tapaamatta ikinä tähänkään päivään mennessä niitä tyyppejä, kenellä me tehtiin sitä musaa. Itse asiassa yksi jenkki, jolle Pauli on tehnyt musaa, on tullut pari kertaa Suomeen, me ollaan hostattu sitä. Mutta tehtiin sellaisia projekteja. Lisäksi mun Enolla oli siihen aikaan yksi firma, tai se oli silloin Finnairilla töissä ja sen jälkeen yhdessä toisessa firmassa, niin pääsin tekemään vähän niin kuin sellaista yritysvideomusiikkia, käyttökoulutusvideomusiikkia ja tuollaisia, niin kuin pääsin tuota puolta harjoittelemaan. Ja siihen aikaan... Onko noi, niin. Varsinkin noi fiktioleffat, niin onko ne jossain YouTubessa tai jossain? En mä tiedä, onko ne enää missään. Mutta sä et ole niin kuin aktiivisesti Time Filmsin sivuilla... Ja näitä ensituotoksia. No siis ne, ainakin ne leffat, mihin mä tein musat silloin, niin se tyyppi oli samanikäinen kuin mä silloin. Eli se on niin kuin teinien tekemiä elokuvia, että en mä niitä kyllä hirveän helposti nyt näyttäisi, ellei me pidetään jotain luurankokaapista iltamia jossain, missä näytetään kaikki meidän ikivanhat jutut, mutta joo, ehkä ne jossain on. Niin, no hyvä. Jos sitten roolipelien kanssa samaan aikaan julkaisu. Joo, joku tällainen luurankoilta. Niin sit sä teit sitä yritysmusaa kanssa. Joo, ja sitten myös mun faija, vaikka se onkin näyttelijä, niin se oli siihen aikaan paljon myös, niin kuin, se on fudishullu, niin se oli fudisjoukkueiden niin kuin, tavallaan taustajoukoissa. Niin mä tein, siellä oli sellainen fudisjoukkue kuin AC Allianssi, joka lopulta myytiin jollekin korruptoituneelle tyypille, ja sitten hajosi se firma, tai siis se joukkue sen takia, kun siinä oli joku ulkomainen firma, joka oli... Jotain pelannut likasta peliä siinä. Mutta siihen aikaan kuitenkin, kun se ei vielä ollut mennyt tohon, niin he tarvitsivat niin kuin jalkapallojoukkueen tunnaria. Joten mä sävelin sen biisin ja sitten Samuli Laiho, mun isovelipuoli, joka on tehnyt tosi paljon suomalaista niin kuin musiikkia. Esimerkiksi Samuli Edelmanille ja Sakari Kuosmaselle ja Ismo Alangolle, niin tuotti sitten tämän mun biisin.
Ja siihen tuli vielä Samuli Edelman laulamaan. Eli mä oon tehnyt sellaisen fudisjoukkueen tunnarin teini-ikäisenä, mikä oli jäätävää. Ja myös tota... Minkä niminen se on? Se oli vaan joku AC Allianz theme. Mahtavaa. Ja tota, ehkä sekin löytyy jostain vanhan PC:n lokeroista. Ja tota, sitten tein myös radioon teininä ekat placementit, sain niinku säveltäjänä silleen, että mä tein siis radiomainosmusiikkia pari jingleen. Sekin taisi tulla mun faijan kautta, että se tunsi jotain, kun se oli tehnyt myös radiospiikkejä, niin pääsin tekemään sitten ne musat. Ja tota, ekaa kertaa mä rupesin hakemaan kouluihin sitten tota, lukion vikalla sille niin kuin valmistumisen yhteydessä. Mä en muista, miten ne haut nyt menee. Taitaa olla keväällä, eli ennen valmistumista. Ja tota, sitten hain siis äänisuunnittelulinjalle Taikkiin ja silloisen stadiaan, nykyiseen Metropoliaan. Ekana vuonna en päässyt, silloin oli siis 2005. Ja mä suoraan lukiosta ylioppilaaksi valmistumisen jälkeen lähdin sitten armeijaan Vekarajärvelle, jossa mä olin vuoden, vaikka piti olla vain puoli vuotta, mutta mut puoliksi pakotettiin johtajakouluun, niin mä olin sitten vuoden, tulin kersanttina takaisin. Mutta silloin niin kuin intin aikana 2006 keväällä mä sitten hain toisen kerran, mutta silloin tuli tällainen erityislaatuisempi vuosi, eli koska mä olin aina myös pitänyt esiintymisestä, faijakin on näyttelijä ja niin edespäin, niin tota, mä hain siis Teakkiin näyttelijälinjalle. Ja myös mä kokeilin tätä mun ohjaaja-intohimoa, eli mä hain Taikkiin ohjaajalinjalle. Niin. Eli se oli tällainen erilainen hakuvuosi. En päässyt, ja tota, sitten tulikin välivuosi. Koska... Miltä se tuntui niin. Se Teakkiin haku? Se oli todella jännittävää. Kyllä mä selkeästi, kyllä, no siis mä tälläkin hetkellä elätän itteeni näyttelemällä yhdessä mainoskampanjassa, mutta siis silti tunnen olevani enemmän niin kuin kameran niin kuin tarinan kertoja kuin esiintyjä. Et kyllähän se oli todella jännittävää. Mä olin tosi nuori silloin, että mua niin kuin aisti melkein se meininki, että miten ihmiset voi olla näin ulospäin suuntautuneet ja miten ne vaan täällä laulaa ja tanssii ja pyörii ympäri käytäviä. Mä niin kuin vierastin sitä. Mä itse niin kuin istuin vaan siellä ja odotin, milloin mun vuoro tulee. Mä en ollut, niin kuin, mä en ollut heidän kaltainen ihminen. Niin. Jotenkin tuli sellainen fiilis. Se ei ollut mun juttu. Tähän liittyy vielä, no ehkä mä kerron tämänkin, yhdessä tehtävässä tota, meidän piti olla jotain helvetin ameboita tai jotain ja kieriskellä maassa, kun joku outo musiikki soi, niin tota, mä vahingossa fudasin yhtä jäbää silmää sillä, että sillä tuli musta silmä. Mm. Siellä mä suoristin mun jalan taakse ja niin potkasin yhtä äijää täysiin naamaa. Ja tota, sit mä niin kuin hämmennyin hetkeksi, mä katsoin niin kuin niitä tuomareita tai niitä ja sit ne vaan tuijottaa ja sitten mä olin silleen, pitääkö mun jatkaa, sorry, anteeksi, jatkaaks. Sitten mä olin vähän niin kuin puoliksi jatkoa ja puoliksi pyytelin anteeksi. Se on hyvä ratkaisu siinä. Pääsit sä yhtään eteenpäin niissä vaiheissa? En päässyt iltapäivään ekas vaiheessa, vai miten se meni. Mä en muista, miten se meni silloin, mutta pääsin hyvin vähän eteenpäin. Niin, mutta nythän niin kuin sä sanoit, että sulla on niin kuin merkittävä rooli mainoskampanjassa, että se on ihan merkittävä osa sun työkuvioita nyt, taloutta. Niin. Mä oon Budget Sportin mainoksissa purtsi, personal ostotreineri tällä hetkellä, ja mä oon tehty aika paljon TV-kampanjoita nettiin, ja mä oon ollut parissa TV-ohjelmassa niin kuin hahmona vieraana, vähän silleen putoustyyliin, ja niin. Joitain radiomainoksia. Ja... No, näitä mun jenkkireissuja vähän niin kuin rahoittanut tällä hetkellä. Niin siis tätä mä en kato tajunnutkaan, että sä oot siis ollut ohjelmissa niin kuin fiktiivisenä hahmona vieraana. Joo, kyllä. Missä ohjelmissa? Se oli tämä Nelosen Kaikki vastaan yksi ohjelma, mitä juontaa Janne Kataja. Niin tota, mä olin sen kanssa sekoilemassa. Oli sellainen jakso, missä se menee Budget Sportin liikkeeseen. Vähän niin kuin branded content jakso. Niin. Missä se tota, joka jaksossa sen siis täytyy selvittää, että kuinka monta tai kuinka kauas tai kuinka iso. Ja sitten suomalainen yleisö pitää arvioida se. Ja sitten tavallaan voittaako ne sen niin kuin, jonkun studiossa olevan kilpailijan arvion. Mm. Mä en muista tarkalleen, miten se menee. Niin sitten tota, siinä jaksossa Janne testasi, että kuinka nopeasti se pääsee suksilla sen Budget Sport-kaupan ympäri 3 kertaa tai jotain sellaista, ja kuinka monta paitaa se saa päälleen. Ja sitten jengi saa Suomessa ja studiossa arvata sitten. Niin, ja sä siellä olit purtsina. Mä sekoilin purtsina, siellä kannustelin sitä menemään. Ja... Mutta selkeästi sä niin kun nautit tuosta esiintymisestä myös. No joo, siis kyllä niin kuin... Mutta edelleen niin kun en yhtä paljon kuin niin kun kameran takana olemisesta, mutta kyllä se on hauskaa ja se on kivaa vaihtelua ja niin kun nimenomaan tälleen tietyssä mielessä, niin kun harrastusmielessä, niin todella mukavaa. Niin, ja kyllähän sä,
kun katsottiin niitä sun lyhäreitä tuolla, niin kyllähän sä tosi monissa noissa omissa jutuissa näyttelet. Joissain joo, etenkin tällaisissa vähän, sanotaanko indiemmissä pätkissä näyttelen, joo. Tavallaan niin kuin mä oon tosi mukavuusalueella oleva näyttelijä. Mä uskallan niin kuin kaikessa muussa niin kuin ohjaamisessa ja trailerimusiikkibisneksessä ja muussa mennä niin kuin epämukavuusalueelle, mutta tietyllä tavalla näyttelijänä mä oon tosi niin kuin baby steps eteenpäin, niin kuin, että no mä en ole tehnyt tätä ennen, vittiiköhän tätä, no ehkä mä, no katsotaan, että mä niin kuin pysyn tavallaan niin kuin, että no mä oon näytellyt yhden kesän Tampereella opiskeluaikoina, mä näyttelin kesäteatterissa itse asiassa Fajan kanssa lavalla samaan aikaan, Pyynikin kesäteatterissa. Mikä näytelmä? Se oli Kalliolle Kukkulalle, se oli Kummelin käsikirjoittajien käsikirjoittama näytelmä. Mä olin siinä norjalainen goottihevari, niin. Jolla oli kaikki niin kuin mustat meikit ja pitkä perukki ja tota, kaikkea piikkejä. Ja mä söin aivoja siinä näytelmässä ja keitin paljussa verta, juoksenteli ja kirkui siellä ympäriinsä. Eli kyllä mä oon niin lavallakin esiintynyt, mutta se pointti oli tässä ajatuskelassa se, että mä paljon mukavammin oon mukavuusalueella silloin, kun mä näyttelen kameran kanssa, koska kameramaailma on mulle jotenkin paljon tutumpi omassa tekemisessä kuin teatterimaailma, vaikka lapsena paljon teatterissa kävinkin Fajan takia. Niin. Tuleeko sulla paineita sieltä, kun suvussa on kulttuuria ja isä on tollainen näyttelijä, niin jännittääkö se? Ei mulla silleen siinä mielessä, että ei mulla ollut niinku samalla tavalla painetta kuin, että jos mun faija tekisi vaikka täsmälleen sama juttu kuin mä, että jos sillä olisi vaikka iso kuuluisa tuotantoyhtiö Suomessa ja se ohjaisi ja käsikirjoittaisi ja tuottaisi, niin voi olla, että mulla olisi paljon enemmän paineita silloin. Että tavallaan se menee niinku kuitenkin eri sektoriin, niin ei mulla ole ikinä ollut mitään sellaista painetta oikeastaan. Niin ja sä oot kästänyt sun isästä johonkin leffankin? Joo, on muutamaankin juttuun. Isoin oli mun opinnäytetyö sieltä Tampereelta sitten. Minkälaista se oli ohjata isää? Se oli oikein jännittävää. Mä vähän jännitin sitä, että rupeeko se diivailemaan siellä setissä. No ei vaan, mutta mä jännitin sitä, että tuleeko siinä joku sellainen, niin kuin, tiedätkö, sellainen isäpoika vs, että nyt pitää olla niin kuin ammattimaisesti. Niin. Tuleeko siinä mikä tahansa tollainen niin kuin outo energia, mutta ei onneksi tullut. Että se oli, että meillä oli helvetin hyvä ammatillinen suhde myös siellä setissä ja se oli oikein mukavaa aikaa silloin Tampereella. Nämä olivat siis opiskeluaikojen viimeisiä hetkiä. Niin, eli sä pääsit sitten Tampereen AMKin opiskelemaan. Joo, eli tämä kolmas vuosi, kun mä hain, tai sanotaan, että ennen kuin mä hain kolmannen kerran, niin mä olin puoli vuotta radiossa töissä. Mä tein lähiradiolle sellaista ohjelmaa, eli mä juonsin kerran viikossa 5 kuukauden ajan, ja me tehtiin niin kuin leikattiin, mä opin niin kuin äänileikkauksen oikeastaan sieltä, Pro Toolsin käytön, äänisuunnitteluun ja kaiken tollaisen. Niin kuin jatkoin tavallaan sitä musan tekoa, mitä mä olin tehnyt jo vuosia, ja se oli tosi mukavaa aikaa. Sitten puoli vuotta mä olin tekemät mitään, ja sitten tuli taas haut, tai niin kuin siinä yhteydessä oli haut keväällä 2007, ja sitten mä hain jälleen kerran Taikkiin, koska silloin se oli päällekkäin Metropolian haun kanssa, eli piti valita, niin mä hain Taikkiin, ja myös Tamkkiin, ja mulla nousi korkea kuume Taikin hakujen ajaksi. Mitä ainetta? Taikki. Mikä oli ja se oli jälleen äänisuunnittelu. Nyt mä olin tämän ohjaamisen ja näyttelemisen jättänyt taas hetkeksi syrjään. Mä hain äänisuunnittelulinjalle. Ja nousi tosiaan korkea kuume mä tipuin just tänne kolmatta vaihetta, joka mahdollisti sen, että mä ehdin hakea Tamkkiin. Jos mä olisin päässyt kolmanteen vaiheeseen Taikissa, niin mä en olisi ehtinyt hakea Tamkkiin. Eli siinä vuonna 2007 oli kaikki jotenkin vammaisesti päällekkäin. No anyway, mun kuume laski siinä vaiheessa, kun mä lähdin Tampereelle, ja tuntui melkein, että mä olisin mennyt niin kuin kävelemään sisään sinne kouluun. Et se oli jotenkin tosi luonteva. Kaikki ne tehtävät oli jotenkin tosi luonnistu tosi hyvin multa. Haastattelu meni todella hyvin. Ne kysyi jopa, että sä oot tehnyt niin paljon näitä äänihommia aiemmin, sä oot just ollut radioissa, sä oot tehnyt näitä lyhytelokuvia ja muita, että oot sä liian hyvä tänne kouluun. Sitten mä olin silleen, että en missään nimessä, että mä en ole ikinä tehnyt elokuvatyöryhmän kanssa esimerkiksi hommia, tai mä tiedän vaan, mitä on kököttää yksin pime studiossa, että mä niin kuin haluaisin nimenomaan olla elokuvan tekijöiden ympäröimänä, ja tää tuntuu niin kuin kodilta mulle, ja niin kuin, että ei mitään ongelmia muuttaa Tampereelle ja näin edespäin. Niin sit mä pääsin kouluun tosi hyvin pisteen, ja se oli vuosi oli 2007, ja sitten ekat 2 vuotta keskityin oikeastaan vaan äänisuunnitteluhommiin ja musan tekemiseen edelleen, eli eri vuosikurssit pyysi mua tekemään
ääntä ja musaa niiden leffoihin, ja mun ihan ensimmäinen äänisuunnittelu ja sävelystyö siinä koulussa oli itse asiassa Marja Kaurismäen, eli Mika Kaurismäen tyttären opinäytetty elokuva, missä näytteli Krista Kosonen ja Antti Reini, niin tein siihen siis äänityksen, äänisuunnittelun ja musan. Eli se oli aika hyvä tällainen tulikaste heti kättelys, ekan vuosikurssin opiskelija vähän aika isoissa saappaissa, mutta se meni tosi hyvin, ja opin siinä samalla myös niin kuin tämän nelosvuosikurssin Jussilta, joka oli ääni niin kuin puomittajana mulle, mutta se oli niin kuin nelosvuosikurssi, niin mä opin siltä tosi paljon myös siinä prosessissa. Sen jälkeen mä tein tosi paljon lyhyt elokuvia, näin tämä musa niin kuin tosiaan kolmos- ja nelosvuosikurssin sekä ykkös- ja kakkosvuosikurssin tyypit aina käytti mua milloin missäkin, ja yhteensä mä taisin tehdä johonkin 20-25 lyhäriin musat ja tai äänet opiskeluaikoina, että se oli aika aktiivista aikaa. Mutta kolmannella vuosikurssilla sitten mä ajattelin, että mulla oli ollut tällainen joku outo ajatus mun päässä, että sit kun mä teen vaikka 10 vuotta uraa musantekijänä, niin sitten joku vähän niin kuin antaa mulle luvan tehdä myös ohjausjuttuja, että sen saa niin kuin jonkun ylennyksen niin kuin hierarkiassa. Mä en tiedä, mistä mä olin sanonut tuollaisen ajatuksen mun päähän. Mä sanoin siitä mun silloiselle tyttöystävälle, joka oli kuvalinjalla, mutta itsekin ohjasi, oli ruvennut ohjaamaan, se oli silleen, että mitä sä oikein selität, että mäkin rupesin vaan ohjaamaan, että miksi et sä vaan ohjaa jotain. Sitten mä olin silleen, no ehkä mä voin ohjata jotain, ja yhdellä käsikirjoituskurssilla sitten kirjoitin ensimmäisen lyhyt elokuvani, ja meillä oli 2 viikkoa aikaa tuottaa se, koska oli tulossa Iin kauhuelokuvafestivaali, 2009. Ja minkä niminen leffa? Se on niin kuin Herääminen, löytyy YouTubesta. Meillä oli tosiaan 2 viikkoa aikaa tuottaa se, ja kuitenkin jotenkin onnistuttiin siinä. Eli se oli todella hyvä koulu mulle myös niin kuin tuottamiseen. Se oli eka kerta, kun mä tuotin oikeastaan mitään, tai ainakin silleen virallisesti tuotin. Hankin siihen vähän rahaa, hankin sponsoreita, lokaatiot yhdessä yhden Minnan kanssa. Minkä tyylistä budjettia suunnilleen? Ei, siis siinä oli vaan ihan, että saatiin kulut katettua, siis joitain satasia. Joo. Ja maksettiin kanssa omasta pussista. Hommasin siihen jotain ammattinäyttelijöitä ja tuolta mun just Pyynikin kesäteatteriajolta sain sieltä tyyppejä. Tein siihen, siis ohjasin, käsikirjoitin, osatuotin, sitten tein itse äänisuunnittelu ja musiikin. Se voitti Iin kauhuelokuvafestivaalin pääpalkinnon, eli se oli aika kiva juttu esikoisohjaukselle niin kuin saada tuonne palkinto. Ja tuli sellainen fiilis, että okei, ehkä mä pystyn tähän, ehkä mä pystyn myös ohjaamaan, että mä en ole pelkkä ääni kautta musatyyppi. Mm. Miten sitten, nythän sulla on siis tämä tuotantoyhtiö Time Films, niin miten sitten siitä koulusta tähän pisteeseen? No sen jälkeen mä rupesin tekemään lyhyt elokuvia lisää, ja vähän joudun jopa koulun kanssa ongelmiin siitä, että koska opinnäytettyä elokuvan käsikirjoitus, tämä elokuvan nimi on 8, niin numero 8, löytyy myös YouTubesta, se on vähän vaikea löytää, koska se on tuollainen numero, mutta jos osaa laittaa hyvät hakusanat, niin löytyy. Ja kuten Miro Laiho. Miro Laiho 8 tai Time Filmsin meidän tuotantoyhtiön, me ollaan kanssa levitetty sitä, niin se löytyy sieltä kanssa niin kuin kokonaisena. Se on 36-minuuttinen elokuva. Ja se ei mennyt koulun opinnäytettyä elokuvien käsikirjoituskurssilla, vai mikä helvetti olikaan, niin se ei mennyt läpi, koska se ei jotenkin mennyt siitä tuotantoportaasta läpi. Sitä ei jostain syystä hyväksytty. Se liittyi siihen jotenkin, että siinä käytetään niin kuin jotain pillereitä, joka on yhdistetty niin kuin huumausaineisiin, ja se oli liian väkivaltainen opettajien mielestä. Kyseessä on myös kauhu, sellainen psykologinen, surrealistinen kauhuelokuva. Mä tein sen joka tapauksessa. Mä pyysin mun kaveri Pekkaa, joka oli silloisella Blind Spot Picturesilla, joka just tekee nykyään Airoska Universe, tekee näitä Airoska-elokuvia. Pyysin siitä tuotantoyhtiön mukaan siihen, että saataisiin niin kuin esimerkiksi yritettyä päästä festarille ja hommattua rahoitusta, jos meillä on oikea tuotantoyhtiö takana. Koulu ei pitänyt tästä ollenkaan. Ne loukkaantui siitä, että mä olin niin kuin kiertänyt niiden auktoriteetia. Ne sanoivat, että jos te haluatte meiltä kalustoa, niin teidän pitää maksaa nyt, kun teillä on oikea tuotantoyhtiö. Sitten mä olin silleen, mitä helvettiä. Kuulostaa kannustavalta. Joo. Että niin kuin, että mä kerron asiat, miten ne tapahtui. Tamko oli tosi hyvä koulu, mutta viimeisen vuonna mulla jäi tästä asiasta niin kuin vähän paha maku suuhun. Ne sanoi, että niin kuin, hei, että tonni plus alvi. Niin kuin ne yritti eka saada meiltä 2 tonnia, ja sitten mä sain sen neuvoteltua tonniin.
Meidän piti kerätä rahat siis omista köyhistä opiskelijataskuistamme, että me saatiin, koska ei Blindspot ollut siinä rahallisesti mukana, se oli vain nimellisesti mukana, niin kuin auttoi meitä vähän siinä tuotannon koordinoinnin, tai niin siinä tavallaan, miten tuotanto menee niin kuin ammattimaailmassa eteenpäin. Joten toisaalta niin kuin me maksettiin omistamme tonni koululle, että me saatiin käyttää meidän omaa kalustoa opiskelijan opinnäytetty elokuvassa. Ja tähänhän kaikki ei vielä jäänyt vaan meillä oli siis 3 viikon kuvaukset. Se on ehkä isoin tuotanto, mitä meidän koulussa on ikinä tehty. Et siitä vieläkin kuulemma siitä puhutaan uusille opiskelijoille, että tämä oli ihan sairas niin kuin meininki tässä tuotannossa. Tuliko siitä, ootko tyytyväinen siihen? No mä palaan siihen kohta, kun mennään kronologisesti, niin siitä tuli vielä ongelmia lisää, koska me ei oltu luvattu vielä maksaa sitä tonnia kalustosta, niin koulu rupesi uhkailemaan meitä. Et se oli esimerkiksi, meillä oli yhden viikonlopun kuvaukset, niin meillä oli 3 viikkoa putkeen, mutta meillä oli vapaapäiviä vähän siellä sun täällä, eli tossa vaiheessa me niin kun kuvattiin viikonloppuna. Niin koulu takavarikoi yhden kahden pakun avaimet viikonlopuksi, eli meidän piti keksiä muita keinoja kuljettaa kalustoa ja työryhmää ympäriinsä. Kaikkea tollaista, että niin kuin koulu muuttui vähän lapselliseksi tuossa, että teidän pitää luvata, että te maksatte, muuten me pysäytetään tuotantoja, kaikkea tollaista. Me saatiin se kuitenkin tehtyä, mulla tuli paniikkikohtauskin siellä keskellä kuvauksia yhdessä vaiheessa, kun mä kuulin kaikkia näitä vastoinkäymisiä. Ja yksi lokaatio oli tällainen luolalokaatio, vanha väestönsuoja, niin se oli täynnä vettä, niin meidän piti silleen hengenvaarallisesti pystyttää lamppuja sellaisiin niin kuin kuivempiin kohtiin siellä. Ja postissa oli kaikki mahdolliset ongelmat, että joku ääniohjelma kehitti ongelmia, mitä ei olisi olemassa, ja mitä kuka äänisuunnittelee ikinä törmännyt. Ja meillä oli hyvin paljon haasteita tässä tuotannossa, ja se vei oikeastaan multa niin kuin 1,5 vuotta yhteensä se tuotanto. Ja silloin oli sitten ensi-ilta Night Visions, Suomen suurimmassa genre-elokuvafestivaalissa, oli sen ensi-ilta Helsingissä. Night Visions siis 2011. Mä olin muuttanut silloin, se oli syksyllä, mä olin muuttanut jo kesällä takaisin Helsinkiin, kun tavallaan 4 vuotta oli täynnä. Mulla oli tullut ero pitkästä parisuhteesta. Mä muutin takaisin mun äidin kellariin ja olin siellä vähän niin kuin masentuneen 1,5 vuotta. Mä olin kesällä niin työharjoittelussa Komia Helsingissä, joka oli silloisen Bronson tuotantoyhtiön alla oleva mainospuoli. Minkälaisen vastaanoton se leffa sai? Joo, mä palaan siihen itse asiassa, okay. koska vielä... Se oli syksyllä. Tämä oli kesää. Muutin takaisin Helsinkiin, olin siellä masentuneen ihan burnoutissa. Ajattelin, että eihän tässä saa niinku mitään keikkaa. Niinku, tavallaan kesän mä tein erilaisia äänisuunnitteluja ja musakeikkoja sille Komia Helsingille ja sen jälkeen syksyllä enää hirveästi kuullut mistään mitään. Et se oli ihan perseestä olla freelanceri. Mä en jotenkin osannut sitä gamea. Että onks mä nyt niinku joku musiikkiäänityyppi vai miten mä niinku pääsen tällä alalla eteenpäin. Ja sitten syksyllä tuli se ensi-ilta, meillä oli myös Tampereella yksi ensi-ilta, mutta myös Night Visionsissa, ja vastaanotto oli niissä näytöksissä tosi hyvä, jengi diggas. Nettiin tuli muutama 3 tähden arvostelu, se vähän niin kuin bummed me out, koska mä olin ajatellut, että totta kai mä teen mestariteoksen. Elokuva oli 36 minuuttia pitkä, joten sitä ei valittu kuin jollekin 2-3 festarille, koska festarien slotit on yleensä ihan maks 30 minuuttia lyhyt elokuvissa, ja sitä ei oikein voinut leikata lyhyemmäksikään. Moni on itse asiassa sanonut, että toi leffa olisi toiminut paljon paremmin pitkän elokuvana, siinä oli niin paljon tarinaa, mutta se on vähän niin kuin sellainen ei pitkä eikä lyhyt elokuva. 36 minuuttia on tosi vaikea pituus, ja sitä ei just hirveästi niin kuin jengi nähnyt, ja sitten mä olin niin kuin laittanut kaiken, mä olin ajatellut, että tämä on mun käyntikortti alalle nyt ohjaajana, että nyt alkaa satelee mahdollisuuksia. Ja mitä oikein käynyt, niin se tavallaan se todellisuus iski ekaa kertaa, eli tällainen niin kuin, puhtaalla niin kuin yli itsevarmuudella oltiin päästy tähän asti, ja nyt todellisuus iski sitten, että mitä se oikeasti, nyt sä oot alalla, nyt mitä, kukaan ei soita, nyt sä oot yksin. Mä olin siellä äidin kellarissa, ja sitten mä olin silleen, että nyt pitää kehitellä joku juttu. Mä valmistuin joulukuussa 2011 koulusta, mutta mä sain just kirjoitettua opinnäytetyön. Sain siitä 3/5, ja sitten sit mä mietin 2012 alussa, että mitä helvetti mä oon edelleen täällä, mitä mä nyt teen. Sitten mä olin silleen, että mä juttelin mun enolle, jolla on niinku yrittäjätaustaa, että ainoa on oikeastaan meidän niinku lähisuvusta. No totta kai myös mun serkulla on, hänen pojallaan on myös nyt yrityshommia meneillään, mutta
Enonkaan juteltiin siitä, että mitä se vaatii, että perustaa tuotantoyhtiön. Se vähän kertoi mulle noita juttuja. Sitten mä olin silleen, että helvetti, pitäisikö, niin kuin, nyt on aika ottaa niin kuin, kohtalo omiin käsiinsä. Niin kuin, it's time. Ja sitten mä olin, että time films. Kuulostaa ihan makealta nimeltä. It's time kuulostaa ihan helvetin hyvältä taglineilta. Että time niin kuin isolla teellä, että it's time. Et samaan aikaan se on niin kuin me. Ja ne, että nyt on aika. Ja kaikki noi tuli niin kuin mulle silmänräpäyksessä siellä silitellessäni kottonia, pientä puudelia siellä äidin kellarissa. Niin sieltä noustiin, niin sitten mä menin yrityskurssille 2012 keväällä. Opin asioita yrittäjyydestä ja muutama kuukautta myöhemmin kesäkuussa 2012 Time Films Oy oli pystyssä. Siitä alkoi sitten mun yrittäjäura. Miten se on mennyt? No, tässä on nyt 5 vuotta mennyt sille silmän räpäyksessä nyt, kun näitä tälleen reflektoi. Me ollaan tehty paljon yritysvideoita, musiikkivideoita, mainosvideoita. Meidän musiikkivideo huipentuma oli 2015, jolloin me tehtiin esimerkiksi Suomen katsotuin video. Mä ohjasin Antti Tuiskulle tällaisen Keinutaan-nimisen musavideo. Ja tehtiin Kisulle ja tehtiin Sannille ja Roope Salminen ja Koirille. Saatiin Marafakin Darrasta ja sitten tuosta Keinutaan videosta Emma-ehdokkuudet sinä vuonna. Sitten me ollaan saatu monia Oulun musiikkivideofestivaalin ehdokkuuksia parhaasta musavideosta myös. Mutta niissä ei oikein liiku rahat, joten tämä on ollut vähän niinku sellaista vuoristorataa, että miten me niinku tehdään elantoja. Sitten tuli tuo Epic North mukaan ja sitä ollaan kehitelty. Ja samaan aikaan yritetty viedä Time Filmsiin sellaiseen pisteeseen, että miten me voidaan tehdä niin kuin isompia mainoksia. Et esimerkiksi tänä keväänä tehtiin nyt Ilmariselle pari aika isoa juttua, että se oli ekaa kertaa, kun oikeasti voi sanoa, että budjetti alkaa olla jo hyvä. Ei ole enää sellaista puuhastelurahaa. Kun joka kuukausi meidän firma tarvii kuitenkin, mä en tiedä kuinka paljon ihmiset tietää kuuntelijoista niin kuin yrittäjyydestä, mutta ennen kuin me voidaan maksaa itsellemme palkkaa, niin meidän pitää saada joka kuukausi about 2,5 tonnia kaikkiin kuluihin rahaa. Ja sitten palkastakin lähtee sivukuluja niin kuin kolmasosa, niin tavallaan niin kuin yrittäjänä joutuu maksamaan tosi paljon kaikkea ennen kuin se lopulta päätyy niin kuin ihmisten tilille se raha. Niin tavallaan miten niin kuin hommata joka kuukausi tätä rahaa ja tavallaan mun omat haasteet nyt siinä, että mä haluaisin myös niin kuin tehdä elokuvia ja TV-sarjoja niin kuin ohjaaja käsikirjoittajana, niin ne on ollut vähän niin kuin tällaisessa seesteisessä tilassa nyt viimeiset 5 vuotta, että aina välillä ollaan tehty joku lyhäri, esimerkiksi osallistuttu Uneton 48-kilpailuun, missä pitää tehdä lyhyt elokuva yhden viikonlopun aikana tai muuta vastaavaa, niin on saanut taiteellisempaa puolta tehtyä tai sitten jotain omia sekoilunettisarjoja tai muita, mutta tavallaan niin kuin ammattimaisella tasolla on ollut tosi hidasta ja vaikeaa jotenkin saada revittyä aikaa kaiken tämän muun yrittäjänä ja yritysvideoiden kanssa painimisen keskellä, että miten löytää sitä aikaa siihen omaan niin kuin elokuvan tekijäuran rakentamiseen. Niin se on ollut tämän mun 5 vuoden tällainen haaste tässä. Niin mihin ne unelmat sitten liittyy? Kyllä siis tavallaan mä haluaisin joku päivä jättää niin kuin yritysvideo- ja mainosmaailman taakse. Silleen, että meidän firma voisi edelleen tehdä sitä, vaikka muut ohjaajat tekisivät sitä. Joille se on esimerkiksi vielä enemmän vaikka intohimo tehdä nimenomaan niin kuin lyhyempää formaattia. Mä itse haluaisin tehdä pidempää formaattia. Mä haluaisin tehdä niin kuin pitkiä elokuvia, TV-sarjoja. Mutta tavallaan se ei ole mahdollista ennen kuin tietyllä tavalla firma pyörii hyvin luontevasti ilman mun eforttia tavallaan elvyttää sitä joka kuukausi siihen pisteeseen, että me pystytään pystyssä. Niin. Niin tavallaan se on mun unelma, että mä pystyn jättämään tämän, niin kuin, että me saadaan se tulppa siihen veneen pohjaan, että se ei, niin kuin, ei tarvi äyskäröidä joka kuukausi vettä pois sieltä. Mm. Ja onko se projekti, se TV-sarja just, mikä olisi niin kuin nyt eka semmoinen unelmaprojekti? Joo, mutta kun sekin on niin massiivinen, niin tavallaan niin, en mä tiedä, että kannattaako sitä niin kuin tehdä ihan ekana. Et siksi mä oon miettinyt tätä lyhyt elokuvaa ja jos tässä tulee joku pitkä elokuva-idea tai me ollaan saatu itse asiassa yksi toinenkin aika hyvä sarja-idea, mitä kannattaa myös yrittää ruveta paketoimaan, mikä ei välttämättä olisi ihan niin vaikea tehdä kuin toi mun skifisarja-idea. Haluatko sanoa siitä jotain? Me ollaan mietitty tällaista antologiasarjaa. Antologiasarja on siis sellainen, missä jokaisessa jaksossa on eri näyttelijät ja eri tarina. Eli kerrotaan vähän tällaisia yksittäisiä elokuvamaisia tarinoita siinä sarjassa, joka käsittelisi kuolemaa ja afterlifea. Eli jokaisessa jaksossa olisi jollain tavalla kuolemaan liittyvä teema. Olisi se sitten, että päähenkilö on kuolema itse. Päähenkilö herää jostain limbosta.
päähenkilö tekee kuolemaa, mutta kuitenkin se niinku käsittelisi niitä teemoja ja olisi niinku eri tarinoita. Toi olisi ihan mielenkiintoista, tuollaista ei ole tehty ikinä. Suomessa vai missä haluaisit? Kuka tahansa se rahoittaa, niin siinä maassa. Niin, mahtavaa. Tämä on taas tämä ikuinen ongelma, että mistä löytää niitä tyyppejä, jotka osaa saada sen rahan pöytään. Niin. Mulla on vaikka kuinka paljon hyviä ideoita ja helvetin hyviä tuotantoja. Operatiivisesti meillä on täydet valmiudet niin kuin toteuttaa niitä, mutta se, että where's the money? Niin. Eli sä lähdet nyt tänään lentämään Suomeen, niin mitä niin kuin ihan nyt lähiaikoina tapahtuu? Mitä seuraavaksi? Seuraavaksi on jälleen kerran uneton 4.8 tämän viikon viikonloppuna, jossa osallistutaan. Mä luulen, että kun tämä tulee ulos, niin se on just meneillään tai juuri mennyt. Mutta tässä siis toukokuun aikana uneton 4.8. Niin... Joo, siihen osallistutaan ja tehdään taas 48 tunnissa elokuva ja elokuvan tekeminen on aina kivaa. Ja sitten mulla on muutto tulossa, muutetaan toiseen kämppään avovaimon kanssa ja sitten Epic North -hommia, eli kaikki niinku liidit, mitä mä sain tällä reissulla nyt eri music supervisoreista, ja sitten mä tapasin paljon ruotsalaisia ja norjalaisia ja suomalaisia levyyhtiötyyppejä, kustantajia ja muita, koska tämän reissun aikana oli myös Nordic Music Trade Mission -niminen ohjelma, missä mä olin yksi delegaateista, eli pohjoismaiset tyypit vie musiikkia tänne losiin, niin varmaan niiden kanssa yritän juonin jotain yhteistyökuvioita, ja voi olla, että kesä painottuu aika paljon näihin trailerihommiin ja musahommiin, ja sen lisäksi niin kuin sitten koitan juonia mun lyhyt elokuvaa vähän eteenpäin. Ja sitten kaikki mahdollinen yritysvideo ja mainoskeikka, mitä Time Films saa, kesä on tosi hankalaa aikaa kyllä, mutta, tai musavideokeikka, niin tehdään sitten niitä, ja niin kuin puuhaillaan niiden parissa. Mutta nyt kun aletaan olla jo lähellä kesäkuuta, niin hankaloituu koko ajan saada niin kuin uutta keikkaa kesälle, koska koko Suomi menee kiinni ja firmat lähtee lomille, niin toi puoli on sitä niin kuin haasteellisempaa tehdä. Onko toiveissa esiintymistä? Mikä ettei, jos joku hauska juttu tulee vastaan, mutta kaikkea ei tehdä. Mä en tiedä, miksi mun mieli toimii sille, että mä tykkään tehdä näin monia eri asioita, mutta ehkä se olisi sen takia, että elämä tuntuu jotenkin vauhdikkaammalta ja mielekkäämmältä, kun koko ajan on vähän erilaiset jutut menossa, mutta samaan aikaan pystyy pitämään sen muutaman tietyn pääunelman ja fokuksen niissä jutuissa, mitä haluaa tehdä. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos paljon. Oli hauska rupatella, Miska. Jee. Nyt lähdetään syömään. No niin, moro. Moi. Siinä oli Miro Laiho. Kiitos kun kuuntelit. Kiitos kun kuuntelit With Miska -podcastin. Tämä löytyy miskakajanus.com-sivuilta. Tsekkaa myös Miron Time Films -tuotantoyhtiön nettisivut. Ja tämän With Miska -podcastin se löytyy myös iTunesista ilmaiseksi. Kiitos. Palataan pian. Moi. Moi.